2/3 kyydittää. B-ly. Heipä hei, tervetuloa tähän ukrainalaiseen ravintolaamme. Tänään tarjolla on metroasemalle eksynyttä löytökania sekä piiritettyä vasikan niskaa. Ja jälkiruokana kenties sitten ilmanottoaukkoihin takertunut undulaatti. Kuka tietää. Mutta Pray for Ukraine on oma nimi. Minä olen Heikelä, hän on Koskelo ja me olemme oikealla puolella historiaa. Okei, kyydellä kaasuista keskiviikkopäivää. Olemmeko keskellä viikkoa? Ehkä. Me olla. Mm-hmm. Rakkaat ihmiset, tänään puhutaan ruoan hinnasta ja siitä, onko se sopivalla tasolla vai sopimattomalla. Sitten puhutaan suomalaisesta purjeveneestä, joka haaksi rikkoutui ja upposi valtameren pohjaan Ahdin valtakuntaan Kalaiseen kartanoon. Kenties upposi. Tämä on salaliittoteoria, koska se on kadonnut virallisesti, mutta kukaan ei tiedä, missä se on. Se nähtiin viimeksi Atlantilla. Miljooniarvoinen botski, tämä on suuri mysteeri, ainakin jos näin väitetään. No onhan se oltava, jos me sanotaan, että se on. Hei, sellainen juttu muuten. Patreon erikoislähetys koittaa lauantaina. Liittykää silloin seuraan. Please, jos tuntuu siltä, että tämä on hyvä ohjelma. Ja jos tuntuu siltä, että sulla on femma tai kymppi liikaa rahaa, tiedät kyllä mitä tehdä. Saina itse asiassa Patreoniin ja tue meitä, koska me digataan sen jälkeen susta vielä enemmän. Kashing! Ja me digataan niistä sun rahoistasi ja naurataan matkalla pankkiin. Me lähetetään Ukrainaan, että yksi penni. Tiedätkö vesipulla, että osta tämä ja tuet planeettaa pelastumiselta ja sitten yksi sentti lähtee. Kyllä. Ja siitä yhdestä sentistä käsittelykulut. Totta kai meidän on VVFL tai jollain muulla on vain 90%. Siis luuleeko jengi, että tämä byrokratia on ilmasta? Miten meistä tuli näin kyynisiä vanhoja paskoja, Jussi? Mä en tiedä, me ollaan aina ehkä oltu. Me ollaan paitsi vanhoja sieluja, niin paskaisia jo perusluonteelta. Se on totta, jakieron kasvaneet. Hei, muuten sellainen juttu vielä. Huomenna meillä juhlalähetys. Täytetään 2 vuotta, eli ei ikinä olisi uskonut, mutta tässä me nyt ollaan. Oh, mä odotan jo kauhulla. Yleisesti ottaen mun kokemus 2/3 juhlista on vähän niin kuin koiralla uuden vuoden aattona. Se on pelko, jännitys siitä, mitä tuleman pitää. Kovat äänet pelottaa ja täällä on välillä ollut Money Cannonia ja sun muita räjähteitä käytössä. Ihan vaan sen takia, että mun herkkä mieleni järkkyisi pois tasapainosta. Ja yleensähän me ollaan yleensä dokattu ja poltettu niin sekin totta. Niissä juhlissa. Mutta sitten siinä edellisessä studiossa, kun polteltiin vähän sigaria niin, tai palohälytyksiä tuli ja muuta, niin sitten olemme niin kuin lopettaneet sigareiden polton live-lähetyksen. Niin. Muuten kyllä. No, miksei? Hei, mitäspä mennään? Mennäänkö ensin nyt tähän mysteeriin, joka tuolla Portugalin rannikolla kohtasi? Mennään tuliketon. Joo. Suureen mysteeriin. Tulikettu. 52-jalkainen purjealus tehty Michiganissa Yhdysvalloissa telakalla suomalaisomistuksessa ja sillä on tarkoitus ollut osallistua nyt näihin maailman suurimpiin purjehduskilpailuihin, maailman ympäri vedettäviin juttuihin, missä on aika paljon penniä jaossa. Onko nyt sitten mutka tullut matkaan, koska ennakkotietojen perusteella se on tosiaan uponnut meren pohjaan? No uponnut on, sanotaan, että jos poliisi tässä vaiheessa antaisi lausuntoa, niin se ei puhuisi uppoamisesta, vaan sanotaan, että se on kadonnut. Tässähän on käynyt koistinen, koska venettä oltiin siirtämässä seuraavaan paikkaan, jossa sitten sillä piti kilpailla. Ja siinä oli siirtomiehistö. Anna marvaa. On kilpailutettu miehistö ja otettu se kaikkein halvin kanalaisista merirosvoista koostuva crew, joka on sitten purehtinut sen todennäköisesti kanaa, ainakin Akran tuntuma. No nyt menee villiksi. Tämä on vähän villi, koska mä veikkaan, että kana saattaa hyvinkin olla sisämaan valtio. Kyllä kana. Mun mielestä se on Ranskus. Olisiko siinä merenranta? No Läntinen Afrikka. No sitten on teoriassa mahdollista, että olisi merirosvoja. Muuten on pikkasen hazardi. Mutta okei, siis turhaan mä tässä päden, en mä ihan varma, mutta jos pitäisi arvata, niin se Afrikka on niin kovin isomaa. Joo, mutta nyt tällainen salaliittoteoria on kyllä ehkä vähän kaukaa haettu, koska tässähän nyt kävi niin, että yhtäkkiä aluksen suomalainen omistaja ja sen kapteeni Arto Linnervuo sai jäätävän puhelinsoiton kesken kaiken. Tästä on jo muutama viikko aikaa. Ja tämä on ollut hämärää, koska nyt tämä onnettomuus ja kaikki nämä tapahtumat on pidetty salassa aina viime viikonloppuun asti.
Just. Eli kukaan ei ole hiiskunut mitään ja on oltu erittäin hys-hys, mutta nyt pelikaani on, tiedät kyllä missä. Tämä ei edes tapahtunut Bermudan kolmion alueella, missä on paljon historiaa tämmöisistä onnettomuuksista, vaan tosiaan jossain Portugalin ja Englannin välimaastossa. Joo, Atlantilla kesken siirtoetapin, niin yhtäkkiä kuulkee tuotta, niin alkoi aluksessa massiivinen vuoto. Ja nyt sitten on heitelty ideoita, ja tässä lehtijutussakin, mikä Hesarissa on, niin vähän niin kuin vihjaillaan, että tässä olisi saatu törmätä johonkin esineeseen, esimerkiksi UFOon. Laivakonttiin. Okei. No toihan olisi sitten jo... Keskellä yötä tapahtunut asia. Joo. Tässä on ollut kaikenlaista säätöä sen jälkeen. Siellä on ensin soiteltu tosiaan Linnervuolle, tälle omistajalle, ja tosiaan siis tämä on miljoonien arvoinen tämä alus. Tällainen niin kuin viimeisintä huutoa, state of the art purjevene, jolla olisi tarkoitus voittaa nimenomaan kaikki muut maailman kilpapurjeveneet. Eli niin kuin äärimmäisyykseen viety, vähän niin kuin Formula 1, joka sä ymmärrät. Pelkkää hiilikuitua, niin. Raaseri, joka rikkoo fysiikan lakeja. Ja 52-jalkainen, niin sehän on kuule apauttia rallaa juurikin saman mittainen, millä Jalliski veti Bellu-veneellä. Muistatko Belmontilla silloin kasarilla? Joo, muistan. Lintu. Sehän oli kunnon röökivene. Onko nyt sellainen tilanne, että valtameri on niin syvä, että tuommoinen vene voisi mennä pohjaan ja sitten niinku sitä ei niinku löydetä? No sitä niinku ei löydetä tai sitä niinku ei ainakaan nosteta. Sitten tulee yksi tuhansista hylyistä, joita sattuu Atlantissa olemaan enemmän kuin muualla. Niin siis valtameri ja ylipäänsä oikeastaan kaikki muut maailman meret, paitsi tämä meidän Itämeren murtovedenallas tässä, niin ne on sellaisia paskamaisia juttuja, että kun lähdet laiturista ulos, niin siinä on 2 kilsaa vettä heti alla. Niin, lordi on siunannut niitä syvyydellä. Se ei nyt käy laatuun, mutta tässähän ensin tosiaan tuli vuoto keskellä yötä, ja sitten Linnervuo oli veneomistajana varsin niin kuin rauhallinen alkuun, kun siellä oli paljon siirtomiehistössä, toisin kuin sä yritit väittää, tai en tiedä heidän kansallisuuttaan, mutta siellä oli siis tällaisia jätkiä, jotka on ihan oikeasti erikoistunut korjaamaan juuri näitä vuotoja. Ja hän ajatteli, että kyllä ne saa sen, että mikä tahansa reikä siellä on, niin jätkät fiksaa sen niin kuin siellä merellä ja näin. No voisi kuvitella, että on ihan kunnon gastia silloin, kun tuollaisella veneellä purjehditaan. Tuo ei nimittäin ole niin kuin ihan, tuo on vähän kiikkerä peli, tuommoinen ton tason vene, näin mä ymmärrän. No, varmaan aika osaavaa porukkaa. Joo. Mutta onko sitten gasti painut uppoavasta laivasta kuin lauman rottia ja uinut lähimpään rannikkoon? Ei uinut, vaan sinne on tullut säiliöaluksia ympäristöön ja sen jälkeen on vähän kakylälty, että mitä tapahtuu. Ja lopulta, kun on todettu, että abort, niin miehistö on siirretty johonkin just tietyillä narutikkailla. Just näin. Niin kauppalaivaan. Nyt tässä on oikeastaan tässä tarinassa vaan niin kuin sellainen ikävä asia, joka on pakko nostaa esiin. Niin. On toi nyt vähän epäilyttävää, että Atlantilla menee joku kontti ja sitten se törmää siihen miljooniarvoinen vene vaan katoo. Mitä vakuutusyhtiö on ollut tähän? Vakuutusyhtiötä ei ole haastateltu, mutta nyt omistaja itse on toiveikas, että vakuutusyhtiö varmaan pystyisi tästä nyt jotain hoitamaan, koska vene oli vakuutettu. Täyttä arvoa hän ei itse suostu sanomaan veneelle, mutta Hesarin arvion mukaan vene maksaa miljoonia. Ja se varmaan on ihan totta. Tässä on vielä sellainen omituinen juttu, että täällä on erilaisia tällaisia hätäjärjestelmiä, mitkä näissä purjeveneissä, esimerkiksi tällainen kuin EPIRB, hätälähetin, se on nyt sitten pelastusoperaatiota johtaneen miehistön toimesta käsketty ottamaan mukaan aluksesta. Ja mä en tiedä sitten, miten se vaikuttaa siihen, että sitä ei pysty paikallistamaan enää nyt sitä raatoa, että missä se menee. Siis musta laatikko on poistettu lentokoneesta ennen putoamista. No vähän niin kuin tällainen keissi. Ja täällä nyt sitten asiaa kommentoi tietysti meidän nimekkäämmät purjehtijat. Esi Ari Huusela sanoi, että on nähnyt kaikenlaista kelluvaa tuolla maailman merillä. Hänhän oli tässä Vendeglobissa. Miksi ei haastatella vaan Jallis Harkimoa? Nämä on nyt vähän uudempaa sukupolvea. Jalliksella on kaikkea muuta. Onko se purjehtunut yksin maailman ympäri? Niin on. Ari Huusella purjehtii. Onko se myynyt jääkiekkojoukkuetta oligarkeille? Ei vielä. Kysy vaan. Ei vielä. Joo. Mutta Ari Huusella sanoi, että jääkaappeja ja merikontteja kaikkea on kellunut, että
ei ole mitenkään poikkeuksellista, että se voisi osua. Tuohan on hazardia siis noilla kilpaveneillä, kun vetää sitä Volvo Ocean Racea. Ne vetää niin hurjaa nopeutta, että se on niin kuin vähän kuin ajaisi länsiväylää. Niin siinä kuule, saattaa vastaan tulla vähän isompi kala tai valas, niin se on ihan kunnon kolari ja sitten menee paskaksi vene. Eli ei tarvitse edes olla mitään, minkä ihminen on dumpannut sinne valtamereen, vaan siellä voi olla helvetin faunaa tiellä. Niin kuin pois alta. Just niin, meillä on kiire, et sä ymmärrä. Ja sitten siihen tulee joku tyhmä kala. Niin siinä menee kisa pilalle sitten ja valashai räjähtää siinä. Valas ei ole kala, mutta muuta hyvä. No valashai, eikö semmoinen kala ole? No se, valashai on varmaan kala, no, mutta valas ei ole kala. Se on pakko olla kala. Joku tyhmä kala kuitenkin. Valashai on pakko olla kala, koska se on hai. On niin, kala. Ootko ikinä nähnyt, kun sellainen räjähtää? 20 solmua päin ja pum. Olen nähnyt jossain Rantsus noin räjätellyt. Se on niin sienimuotoinen veripilvi, joka nousee sitten. Ehkä se on joku muu valas, mitä ne oli räjätellyt siellä. No niin, mutta ei. Sen sijaan, ihan kaikki ei purematta niele tätä selitystä, että merikonttiin nyt on törmätty. Jahas, jahas. Tapio Lehtinen, toinen maailman ympäri purjehtija tästä viime vuosilta. Hänellä oli näitä barnaakkeleja veneensä pohjassa, niin. Se hidasti hänen matkansa ikävästi. Siinä oli kasvanut sellainen yhdyskunta, jossa oli noin 1000 isoa simpukkaa. Hän pohjassa. Söi niitä, kun tuli tuossa Helsinkiin kotiin, niin nosti veneen ja alkoi syömään pohjaa. No siinäpä mies, jonka sanaan luotan, koska toi on ihan eppinen homma. Suoraan veneen pohjasta ostereet. Tapio Lehtinen täällä sanoo, että tällaiset veneet, mitkä osallistuu näihin maailman suurimpiin kilpailuihin, jotka on äärimmäisyyksiin vietyjä, niin suurella todennäköisyydellä ne pystyy hajoamaan sitten, vähän niin kuin Formula 1 hajoaa. Eli se ei kestä tavallaan välttämättä ihan kaikkia olosuhteita. Ja sanoi, että Lehtinen sanoi itse tälleen maailman ympäri purjehtijana, että hän ei ole ikinä nähnyt mitään merikonttia kellumassa missään. Ja se todennäköisyys, että tuon purjevene törmäisi merikonttiin just jollain ratkaisevalla hetkellä, niin se on varmaan niin kuin samanlainen, että sä laitat olympia-altaaseen kaksi hiekajyvää, yksi toisesta päästä, ja sitten katsot, kun ne törmää keskellä sitä allasta. Joo. Eli niin kuin aika kaukaa haettu. No ei nyt oikein osaa ottaa kantaa siihen, että kukaan todennäköisesti lähempänä totuutta, mutta olisiko tässä nyt joku sitten ero esimerkiksi vakuutusyhtiön kannalta, että onko se hajonnut käytössä vai kolarissa? Niin, Tapio Lehtinen sanoi, että minun mielestäni ne selitykset haisevat. Aina kun nämä hienot veneet menevät rikki, sanotaan, että ne ovat törmänneet johonkin. Näitä kontosiipiä napsahtelee poikki tasaiseen tahtiin, että voisi kuvitella, että maailman meret on täynnä tällaisia kelluvia kontteja, koska niitä menee koko ajan paskaksi näitä veneitä. Ja. Mutta ikävällä tavallahan, tässä nyt on, jos ajatellaan, että se on miljooniarvoinen jahti, nyt se on Botnessa todennäköisesti, niin mitä sitten? Sulla on muutama miltsi kiinni, siinä vakuutusyhtiö on silleen, että jos ei ole törmännyt mihinkään, let me check, odotan, kun mä katson täältä pienellä printillä, me ei korvata valitettavasti tässä. Sinä voit valittaa päätöksestä, mutta siihen menee seuraavat 8 vuotta elämästäsi ja sen aikaa olet epätietoisuuden vallassa siitä, että mitä miljoonille se käy. Joo. Hitto, niin. Toi on oikeasti karu homma. On. Siis I feel for you, ei siinä mitään ikävä sattuma, mutta taas sillalla. Päästään seuraavaan aiheeseen, koska sä ymmärrät, että se on moraalisesti väärin, että jollain ihmisellä on rahaa käyttää miljoonia purjeveneeseen tässä maailmassa, missä kaikilla pitäisi olla yhtä paljon. Where's my cut, mä kysyn. Sä ymmärrät, että Afrikassa ruoka on oikean hintaista, siksi että sitä ei yksinkertaisesti riitä kaikille. Kaikille ei ole rahaa siihen. Hieman tämänkaltaista logiikkaa on tarjolla Yleisradion jutussa. Voitaisiin siirtyä keskustelemaan tästä aiheesta. Joo, tämä oli pöyristyttävää niin kuin otsikkotasolla. Täällä nyt sitten professori, korkeakoulutettu ihminen Minna Halme tietää kertoa ruoan hinnasta, jota on varsin oivaltavaa. Hän on vastuullisen liiketoiminnan professori, ilmeisesti olisiko tuolla Aalto-yliopistolla. Ja on vahvasti sitä mieltä, että bensaa pitääkin verottaa tuntuvasti. Ja ruoan arvonlisäveron tulee olla korkea, koska tilanne on se, että suomalaiset heittävät edelleen ruokaa roskiin. Mm-hmm. Noin niin kuin yksilön tasolla puhutaan jostain 20 kilosta jopa vuodessa. En mä sitä yhtään ihmettele. Itsekin ärsyttää heittää ruokaa roskiin. Mä heitän mielellään kaikkia roskiin, mutta ruokaa ei ole yksi niistä. No samaan aikaan todetaan, että jopa 13 000 suomalaista lasta voi pudota köyhyyteen hintojen nousun seurauksena. Niin tässä nyt vaan mietin, professoristason ihminen on paljon minua fiksumpi, mutta älä nyt ala mitään alentaa. Niin. Eikö tämä nyt niinku lähtökohtaisesti sisällä
asetelma sitä, että jotkut haskaa enemmän kuin jotkut ja jotkut rupeaa näkemään nälkää tämän ruoanhinnan takia. Mm. Niin miten siitä premissistä voidaan vetää johtopäätös, että pitää vaan saada kalliimmaksi ruoka, jotta loppuu se haskaaminen. Sehän tarkoittaisi, että ruoan haskaaminen vähenisi kärsimyksen noustessa. Onko se nyt sitten jalot päämäärä? Ja siis muista mua, kun sulla on kuitenkin kokemusta, että vuosikaudet kirjoittanut ruoasta ja viinistä ympäri maailmaa, niin sanois mulle, että miten tuolle vertailussa meidän ruoan hinta. Eikö me olla aika niinku yläpäässä noin niinku muutenkin, mitä tulee ruoan hintaan maailmassa? En osaa sanoa. Mä luulen, että Suomi on suht kallis maa, mutta sitten taas toisaalta ruoka on halvempaa niin kuin tuloihin nähden, kun se on ollut about ikinä. Se johtuu vaan siitä, että maat on vaurastunut. Niin, ja siitä, että meille tuli Lidl ja sen jälkeen halpuutimme hintoja. Mutta tämä on niin erikoinen homma. Professori Halmetta on kutsuttu kommunistiksi tämän mielipiteen takia, kun hän sanoi, että väitän, että koko joukolla suomalaisia on kyllä varaa näihin hintoihin, ja sitten meidän pitää erikseen huolehtia niistä, joilla raha ei ruokaan riitä. Niin tämä ajatus tässä taustalla on kyllä mun mielestä kollektivistinen. Joo. Tässä lähestytään nyt tätä ilmiötä sen kautta, että keskushallinnon tulisi säätää erilaisten hyödykkeiden hintoja siten, ettei kellekään jää juurikaan yhtään rahaa säästöön. Ei tietenkään. Sehän on pois niiltä köyhiltä. Ja ilmeisesti sitten, kun säädetään ne hinnat sinne kipukynnyksen tuntumaan, niin maailma pelastuu. Joo. Tasa-arvo toteutuu. Oikeudenmukaisuus on taattu. Kukaan ei heitä enää ruokaa roskiin. Varsinkaan buffetissa. Se meitä jo laivan buffaan, niin mä en tiedä kuinka monta tuhatta kiloa ne heittää niin kuin sieltä sitä kamaa helvettiin. Kyllä. Ja ylipäänsä siis, no ei nyt mennä niin kuin eri ruokailumalleihin, mutta mä ymmärrän ton ruoan roskiheittämisen. Se on erikoisperseestä, ei siinä mitään. Mutta sitten tällainen malli, jossa ollaan sitä mieltä, että Suomessa kannattaisi vaan niin kuin vielä kiristää ruoan verotusta, tai emme tiedä ehdottaako sitä, mutta tuntuu vähän falskilta. Niin, se on, keskuudessa me on liikaa asiantuntijoita, joiden mielestä on vain hyvä, että suomalaisella ei ole pahan päivän varalle taloudellista puskuria, säästöjä. Ja mun mielestä se on moraalisesti arveluttavaa, ja mielestäni se paikantuu johonkin sellaiseen aatehistorialliseen jatkumoon, joka on melkoisen vasemmalla. Joo. Ja itse taas sitten kokisin, että olisi aika hyvä, jos suomalaisilla olisi sen verran säästöjä, että he pystyisivät elämään täyspainosta hyvää elämää, tekemään valintoja, jotka olisi eettisiä, heillä olisi siihenkin varaa. Ja sitä kautta syntyisi se niin kuin onnellinen ja tasapainoinen yhteiskunta. Mutta nämä kaksi näkemystä on vähän ristiriidassa. Nyt kun sä otit tämän aatehistorian puheeksi, ja jos ajatellaan tällaista niin kuin viimeisen 100 vuoden aikana tapahtunutta keskushallinnon säätelemää, kaikkea, mitä se nyt on näyttäytynyt meille historiassa, niin se on kumma juttu, että edelleen meillä on tällaisia korkeakoulutettuja ihmisiä, kuten hän, joka ajattelee, että se pystytään jollain tavalla mikromanageraamaan tasapainoon tämä asia, että ikään kuin me pystytään, että on olemassa joku vääryys, joka me pystymme korjaamaan sen vääryyden, koska meillä on niin kuin moraalisesti oikea asenne. Niin tämähän on niin kuin aika suoraan tuo itänaapurin touhuja 20-30-luvulta. Joo, mun mielestä se myös palautuu semmoiseen niin kuin virhekäsitykseen, kun 1800-luvun ihmiskuvaan, jolloin ajateltiin, että ihminen on syntyessään tabula raassa, tyhjä taulu ilman esivirityksiä tai biologisia viettejä, jolloin yhteiskunta niin päättäessään voi ohjelmoida ihmisyyden uusiksi. Eli esimerkiksi tehdään ihmisiä, joista kukaan ei ikinä valehtele tai varasta. Moraalittomuus olkoon porvarillisen yhteiskunnan synti. No sehän menee tietenkin ihan päin helvettiä. Niin samalla tavalla, kun me keskusvaltajohtoisesti kuvitellaan, että me rakennetaan sellainen täydellinen masiina, jossa juuri säätelemällä asioita oikein, niin me tuotetaan täydellistä tasa-arvoa, niin se on tuomittu epäonnistumaan, koska se yhteiskunta koostuu niistä samoista ihmisistä, jotka ei kykene täyttämään näitä vasemmistolaisia standardeja sen takia, että ihmisyys ei itsessään olekaan uudelleen ohjelmoitavaa. Niin. Tästä olipa rasittava puheenvuoro. Mitä? Hei, se on perusäijä. Se on hyvä. I don't get it. Vielä tästä otsikoinnista ja tästä, miten tämä tuodaan nyt esille tässä tämä asia, niin jotenkin tulee mieleen muutaman vuoden takaa Mikael Jungner,
ties sosiaalisessa mediassa joku kerta kertoa sellaisen avauksen, jonka hän sitten kyllä poisti. Mutta siis se meni jotenkin ulkomuistista nyt suunnilleen tälle, että köyhän ei kannata ajatella rahaa, koska sitä ei niinku kuitenkaan ole. Et köyhän kannattaa ajatella niinku kaikkia muita elämän iloisia asioita, niin silloin se ei ahdista se raha niin paljon. Siis hän sanoo, niinku, eikö niin 20 kiloa kuussa niinku viestintätoimistoon? Toimerina. Puute poistuu, kun sen olemassaolo kieltää. Minäkään en mieti, miksi jengi miettii rahaa, kun mä en kelasta ollenkaan. Kurniko vatsani. Ei, se oli varmasti joku luontoääni, ehkä liito-orava siellä parittelee. Olkaa iloisia siitä. No niin, mä maksankin ostokset tuosta. Hän poisti sitten se. Joo, hän poisti sen. Okay. Mutta siis niinku, et vähän niinku samalla mentaliteetillä tavallaan, eihän Afrikassakaan ihmisten kannattaisi ajatella ruokaa. Jossa paikassa nähdään nälkää siellä. Et kuitenkin, koska mullahan on vatsa täynnä, niin miksi ne kelaa ruokaa siis koko ajan? Mä en tajua. Niinpä. Ja täytyy mutta sanoa, että en ole varma, että onko tällä hetkellä Afrikassa missään niin kuin merkittävää puutetta kaloreista, mutta varmaan kohtaa se on. No nenäpäivä sanoo, että on, niin kyllä se on, niin, no, kyllä on se oltava. On siellä varmaan Darfurin alueella, jossa Etelä-Sudanissa varmaan menee päin helvettiin. Joo, pakko niitä nyt pitää joku, että saadaan niinku... Tiedätkö? Vähintäänkin vehnän maailmanmarkkinoiden hinta iskee kohta Pohjois-Afrikan valtioihin. No se on kyllä yksi asia. Sitten huudetaan hoisella. Mutta mun mielestä tämä on niinku pahinta mahdollista elitismiä, että professoristatuksella ihminen kertoo, mikä hinta on liian halpa tavallisille ihmisille, työssäkäyville ihmisille, jotka tienaa mediaanin liiksaa. Tämä on hävytöntä mun mielestä, tämä tällainen koko yhteiskunnan puolesta puhuminen, kun itse edustaa juuri sitä etuoikeutettua valta-asemaa, kyllä, jota kuitenkin vasemmisto haluaisi omien sanojensa mukaan purkaa. Mun mielestä tämä on tämmöistä toverihyvistelyä, samppania-sosialismia, missä ne ihmiset, joilla on varaa hyvesignaloida muiden kaloreilla ja muiden kulutusvalinnoilla, niin tekevät sen sitten näin aulisti. Joo. Sinänsä mä dikkaan, että joku uskaltaa ajatella tämmöisiä riitasointuja. Hän sanoi, että ei kovin suosittu mielipide, hän on ihan oikeassa siinä. Mutta mä vaan niinku hämmästelen, että mitä tässä maassa on lisätty sinne vesijohtoveteen, kun se tuntuu tuottavan niin merkittävissä määrin näitä kollektivistisia tulkintoja, joissa ei enää flirttailla pelkästään niinku demariuden kanssa, vaan nyt mennään mun mielestä ajattelussa jonnekin sellaisen päätyy, mikä on niinku vierasta mulle. Mulle se on vierasta. On. Joo. Vaikea sanoa, kun ei ole tietoa. Mutta sen sijaan, en mä usko, että tästäkään nyt mitään ihmeellistä tulee. Tämä on niin kuin sanottu kärkevästi tässä, että saadaan keskustelua aikaiseksi. Ja sitten nythän tässä sitten keskustellaan tästä. Huomenna keskustellaan jostain muusta. Siis pääasia, ei mitään väliä, mitä jengi jauhaa, kunhan nyt jotain jauhaa. Ja nyt tässä nyt jauhetaan. Ehkä tässä on sitten semmoinen ajatus taustalla. Niin. Laitetaan ruoka niin kalliiksi, että kellään ei ole varaa mihinkään huvituksiin sen lisäksi. Ja sitten sen jälkeen, kun ollaan riistetty rahat muun muassa purjeveneitä ostavalta yläluokalta, niin subventoidaankin sitten kaikkein köyhimmille se ruoka. Eli tämä on niin kuin resepti, että kuinka siirrytään markkinataloudesta siihen toiseen vaihtoehtoon. Nyt mä ehdotan, että hyvä signaloidaan sillä lailla, että me ei syödä mitään muuta kuin ukrainalaista viljaa enää tästä eteenpäin. Joo. Jos ravintolassa vastataan, että vilja ei ole Ukrainasta, nousen ylös. Mistä sitä saisi? Käänny kannoilla. Osataan rekka-autollisen. En mä tiedä. Traktorillisen. Mutta toi saattaa olla vuoden päästä tämä uutinen, niin aika absurdi, jos ennusteet pitää paikkaansa. Koska kuningas on kuollut. Kauan älköön kuningas. Kaksi kolmosen kyydittää. B-ly.